äidin pankkikirja. Tuossa pöydän kulmalla ja mullahan välähti. Se oli äidin pankkikirja. Vihiriä, kannet ja tilillä 300 000. Eikä sillä akalpassa nosta niistä varkkuja, mistä oli viime viikolla puhe. Ajatelkaa, 300 000. Äitillä on sama nimi kuin mullakin. Niin minäkin saan tällä kirjalla pankista rahaa. Hoksasin, että nyt kiireellä vain jenkkikassi komerosta ja pyhäleninkin. Ja tietenkin tämä pankkikirja. Niin mie hyppäsin köökin ikkunasta pottumaalle. Ja pottumaa yli menin kylkymyyryä. Ja pisen varaan, että talo pysyy myön navettatien välissä. Jos akka näkee, olisi käynyt kalapate. Ja kun se huomaa, että pankkikirja on pois, on se sen verran kyjätte omalle tyttärelle. Ja sit mä osuuskaupan kuormurissa pääsin kirkolle. Ja kirkolta otin estöksen pirssin ja komensin, että Rovaniemehen. Arveli, että akkaa heti ilmoittaa poliisille. Mutta mulle ei jäänyt paremmin aikaa ja eihän kirkolla oikein taho uskaltaa, kun ne kaikki portsarit tuntee ja tietää, että ei ikään oikein tarpeeksi. Mutta nyt kun mennään Rovaniemelle, niin mulle jää vähän paremmin aikaa. Tultiin Rovaniemelle ja ensiksi marssin pankkiin, nostin 10 000 rahaa ja maksun pirssin. Ja sit mä työnnin kauppaan ja ostin sieltä ne semmoset varkut, mistä oli viime viikolla olla puhe. Ja mullehan jäi reilusti rahaa. Ja miettinyn kapakkahan. Kun mä en tiedä, uopportsaat eikö sellekään sitten, kun mulla on melekoset tissut ja mä muutenkin sen verran raavas. Ja siellä sisällä istuskelin kuin parempikin ruustina. Ja niin nakkeli retevästi sit viinaa. Sitten viinakopsut alkoi sen verran vaikuttaa, että olisi tuntunut, että jalallakin haluaisi panna komeasti. Kappas vaan, siinä likellä seisoi yksi tuttu timpa kirkolta. Mä aloin kysymään, että tietäisikö se paikkaa, missä vaihtaisi. Niin, se sanoi, hei, eikö minua, kun tulit hampuri katsomaan. Hampura. Hei, älä veikkoste. Kuule jätkälle romantiikka sovi ja tällä kertaa on tällä niillä vähän paremmat kavaljerit. Mutta se sanoi, kyllä hänellä on kämppä tuossa lähellä, niin siellä se voit retongin vaihtaa. No niin, saihan me se vaihdettua. Ja se timppa yritti yhdessä välissä käydä käsiksi. Mutta mä sanoin sille, ei. Ja niin mä oistin polariin. Ja ei puhuneet portsarit taaskaan mitta. Ja hovi ohjas vai hienosti pöytää. Ja siihen meidän istahin ja tilloilin viskit. Ja siinä sitten makustelin. Eläs olla, tuolle naapurin pöydässä niin hienon näköinen herra. Kysy, että lähtisikö tanssimaan? Siinä sitten ransatessa kysyy, sopisiko neidille, että lähtisi tuonne minun pöytään niin kuin minun vieraakseni? Hirveän hieno se herra oli. Se puhuu ja puhuu niin kirjaa kieltä. Ja katsoo vielä niin nätisti. Oli se hieno herra. Ja me siinä istuimme ja juttelimme välillä aina tanssasimme. Ja tietenkin sitten koko ajan nakkelimme sitä jallua. Ja viskiä. Loppuillasta meikäläinen alkoi olla melko päissähän ja ei valoa merkkaa kun pakkaan päälle, niin herra huomas, hänellähän olisi vielä jallupullo huoneessa. Menemmekö? Ja me menimme.
ja se Herra kehu mun silmä ja suun ja kaikki mitä minussa on. Sitten sen siellä alkoi jallupullolleen puolesvälis, niin Herra keksi, hänellä olisi vanna siellä kylpyhuoneessa. Menemmekö? Ja me menimme. Siinä me makustelimme ja Herra kehu mun ruppi ja silmä ja kaikki mitä minussa on ja erittäkin tissiä. Se Herra istui niin kuin tuossa ja minä tuolla ja se jallupulla oli siinä meidän välissä kello. Ai, lystiltähän se tuntui. Nimittäin se kylpeminen. Mutta voi permanto, silloin tuli äiti. Ja loput arvaat.